Se on kuule semmonen homma, että tässä maailmassa on kahdenlaisia ihmisiä. Ne, jotka katsovat videoita ja ne, jotka tekevät videoita. Sinä olet se, joka nyt katsot videon. Siinä teille pieni suomenkielinen Clint Eastwood-imitaatio elokuvasta Hyvät, pahat ja rumat. Ja tänään siis puhun teille Sergio Leonen Dollaritrilogiasta, joka on siis tämmöstä spaghetti western genreä edustava varsin huippufilmisarja. Ja erityisesti puhun teille näistä Arrow-videon tänä kesänä 2025 julkaistuista 4K Ultra HD-julkaisuista. Lisäksi kerron siis restauraatiosta, ekstroista, äänenlaadusta, kuvanlaadusta ja mitä nämä paketit sisältävät. Ja sen lisäksi, ei siinä vielä kaikki, puhun teille vähän VHS-asiaa, joten tämä video sopii hyvin myös sitten retromiehillekin ja naisille tietysti. Ja lisäksi kerron teille aikaisemmista näistä 4K- ja Blu-ray-julkaisusta sitten, joten tästä voi tulla pitkä videota. Otahan kunnon asentoa, pistä vaikkapa sikari huuleen ja alappa nautiskelemaan. Eli joo, Sergio Leone oli tehnyt jonkun verran Italiassa elokuvia siinä 60-luvun alkupuolella vai 50-luvun loppupuolella aloitteli apulaisohjaajana. Ja sitten oli pitkään halunnut tehdä länkkäri-elokuvan ja tämä ensimmäinen elokuva Fistful of Dollars, eli kourallinen dollareita, niin julkaistiin vuonna 1964 Italiassa ja Suomessahan se sai sitten nimen Kourallinen dollareita ja tässähän mulla on toi Rainbow Video VHS ja on mulla tässä toinenkin Nordic Video VHS ja on mulla kolmaskin Nordic Video VHS. Kyllä on meinaan Nordic ja up the wazoo niin sanotusti jo. Tämä ei suinkaan ensimmäinen ollut tämmönen niin sanottu spaghetti-westerni. Kyllä Italiassa oli tehty tosi paljon westerneitä sitä ennen, mutta tämä oli siinä mielessä käänteentekevä, että tämä vähän niin kuin uudelleen herätti tämän genren niin Italiassa ja sitten myöhemmin sitten myös USAssa. Se mikä tästä tekee tosi poikkeuksellisen tästä kourallista dollareita on se, että tähän pestattiin amerikkalainen näyttelijä, joka ei todellakaan ole mikään tunnettu, eli Clint Eastwood. Ja Clint Eastwood ehkä oli ehkä tunnetuin tähän mennessä semmoista TV-sarjasta kuin Rawhide, jos oikein muistan sen nimen. Eli TV-sarja, joka on, eikä se sinänsä ollut niinku pääosissa. Ja lisäksi se oli sitten Universalilla ollut niinku sivuosa näyttelijänä sitten pitkään, mutta niinku ei todellakaan mikään niin sanottu household name ollut vielä tämä Clint Eastwood. Clint Eastwood on yksi tekijä, mikä tästä tekee uniikin. Lisäksi sitten niin kuin Sergio Leonen visio sitten kaikkeen tähän, eli käytetään paljon tämmöistä niin kuin erikoislähikuvaa ja laajoja espanjalaisia maisemia kyllä ja pitkiä otoksia ja lisäksi Ennio Morriconen musiikki tietysti, joka on ihan omaa luokkaansa sitten kyllä tässä filmissä ja aika lailla muutenkin tämä ravisutti myös tämmöistä niin kuin lännen elokuvan tyyliä, paitsi musiikillisesti, jossa oli totuttu kuuleen niin kuin tämmöistä orkestraalista musiikkia, niin tähän otettiin ihan reipasti tämmöistä vähän niin kuin jopa rautalankamusiikkia soundtrackille kyllä. Ja lisäksi Clint Eastwood ja kaikkien näiden länkkäriäjien tyyli, eli on ponchoa ja on tämmöistä niin kuin farkkua ja vähän niin kuin normaaleja vaatteita niin kuin, tiedätkö, 60-luvulla. Näin. Mutta ehkä ennen kaikkea, mikä tästä tekee justiin säväyttävämmän, se, että tämähän tehtiin tarina Yojinbon pohjalta, eli Akira Kurosawan elokuva sitten, joka oli tullut vähän aikaa tätä ennen. Ja tää lainaa käytännössä niin kuin kokonaan juonikuvionsa siitä ja Leone kuvitteli, että no ei tätä kukaan varmaan koskaan näe eikä maksanut mitään rojalteja eikä edes maininnut Kurosawaa missään, mutta toisin kävi. Tästähän tuli hirveä hitti tästä elokuvasta ja Japanissakin se näki ja nähtiin kyllä kankailla ja Kurosawakin sen näki ja sitä oli kuulemma soittanut Leonelle tai laittanut kirjaa, että hei tosi hyvä leffa, mutta tiedätkö sä mitä, tää oli ihan samanlainen leffa kuin mulla, että niinku ala kuule maksaa kaivaa kuvetta vähän liiroja tiskiin nimittäin. Tämä homma ei toimi näin ja kyllähän ne jonkun osuuden sitten maksoi siitä, että mä en tiedä mikä se diili tänä päivänä on, että
onko esimerkiksi näistä Kurosawan perikunnalle vai onko se elossa enää? Onko näistä 4K:sta sitten maksettu vielä mitään sinne Japaniin? Sitä en osaa sanoa. Eli tarinahan on hyvin yksinkertainen tässä elokuvassa, eli on tämmönen yksinäinen onnenonkija, joka saapuu tänne kaupunkiin ja kaupungin nimi on San Miguel ja täällä kaupungissa on 2 erilaista kilpailevaa jengiä. Baxterit ja Rojosit sitten, jotka sitten tää onnenonkija sitten niinku pelaa heidän välillään sitten ja lopulta saavuttaakseen kullan ja kaikki mammona ja lopultahan siellä nyt ei varmaan kauhean monta ihmistä enää täällä kaupungissa ole elossa sitten kyllä. Joo, eli tosiaan suoraan Yojimbosta tämä tarina ja kyllähän sitten on myös Trash-videon mies Hervannasta ottanut saman tarinan käyttöönsä ja on varmaan muukin, esimerkiksi Bruce Willisin Last Man Standingin on velkaa tälle samalle tarinalle sitten kyllä. Joo. Ja tässä nähdään myös Clint Eastwoodin lisäksi sitten semmoinen luonnennäyttelijä Euroopasta kuin Gianmaria Volonte, joka oli hyvinkin kuuluisa tähti Euroopassa ja se on sitten, oliko sen Rojos-jengin se johtaja siinä ja on sitten se viimeinen jätkä, joka Eastwoodia on vastassa sitten. Joo. Oikein hyvä elokuva, hyvä kostomeininki, jännärimeininki ja tää tuntuu vähän siis, mitä yleensä, tai mitä mä mietin tuossa kun mä kattelin sitä uudestaan, niin tää tuntuu tietyllä tapaa vähän niin kuin James Bond-elokuvalta, mikä vaan sijoittuu villiin länteitä. Ikään kuin Clint Eastwood olisi vähän niin kuin tämmönen agenttismies sitten siinä, mutta tämmönen fiilis mulla tuli nyt kun viimeksi katoin tätä tältä 4K:lta sitten, eikä se ole todellakaan huono fiilis. Se on todettava, että nämä on kauhean miehisiä elokuvia ja tässä hyvin vähän on naisrooleja. Kyllä tässä se yksi muikkeli oli siinä, mutta ei saa kyllä mitään kauhean merkittävää ruutuaikaa ja sama pätee kyllä näihin muihinkin dollaritrilogian elokuviin. Nämä on miehistä hommaa ja siinä vaan naiset on tiellä sitten kyllä. Ja sitten kaikki on varmaan tämän leffan nähnyt. Visuaalisesti hieno, audiovisuaalisesti varsinkin hieno, Ennio Morriconen kokeellinen musiikki siinä, tai ainakin siihen aikaan kokeellinen. Nythän se on jo niin kuin tämmöinen instituutio, mitä Leona tässä tekee. Niin siis. Ja tää tosiaan niin kuin uudisti käytännössä niin kuin lännen elokuvan niin kuin, tai oikeastaan ehkä vielä tää, mutta tää käynnisti sen syklin, joka sitten tuli uudistamaan koko lännen elokuvan tämmönen kuvallisen ilmaisun siitä. Ja tämähän oli Euroopassa hirveän suosittu, että julkaistiin 64 tosiaan Italiassa sitten tämä, mutta vasta 67 vuonna se tuli USAssa sitten. Ja kyllähän siinä kauan kesti sitten päästä sinne, mutta silloin se 67, tämä oli jo ihan niinku suosion niinku huipulla sitten tämä spaghetti western ilmiö siinä. Tämän budjetti oli vain $200,000 ja kuvattiin Espanjassa, niin kuin taisi sanoa aikaisemmin. Ja siis niinku siihen rahaan tämä oli niinku tosi low budget elokuva, mutta se täytyy kyllä sanoa, että tämä näyttää tosi hyvältä ja niinku suurmittaiselta. Suurpiirteiseltä, siis niin tässä on isoja joukkokohtauksia ja tää Lännenkylä ja paljon tulitaisteluita ja lopussa jopa räjähdyksiä ja klassinen kohtaus, missä on ensimmäistä kertaa käytetään luotiliiveä ainakaan, tai en mä tiedä, onko lännen elokuvissa muuten ollut aikaisemmin sitä, mutta tässähän se on varsin nokkelasti tämä kohtaus sitten kuvattu kyllä. Joo. Tuotto oli maailmanlaajuisesti $19 miljoonaa ja se oli sikana rahaa. Ja siis kyllä silloin Clint Eastwoodin suosio alkoi kasvaa, westernien suosio alkoi kasvaa ja tarve seuraavaan lännen elokuvaan oli aivan massiivinen sitten kyllä. Sitten tosiaan käydään ensin nämä leffat tällä pääpiirteet tällä läpi ja sitten mennään itse julkaisuihin. Niin For a Few Dollars More saapui sitten seuraavana vuonna sitten ensi-iltaan Italiassa ja nämähän oli aina sillä lailla, että nämä taisi tulla aina jouluna niin kuin, niin kuin ensi-iltaan Italiassa ja se oli hirveä kiire oli näitä aina tehdä, varsinkin jos puhutaan sitten hyvät, pahat ja rumat ja tässähän periaatteessa sama meininki jatkuu, kaikki vedetään isommalleen. Clint Eastwood palaa rooliin, se ei ole sama äijä, se on vähän saman tyylinen äijä kyllä tässä, mutta ei todellakaan sama henkilö, vaikka se sitten myöhemmin tässä amerikkalaisessa markkinointimateriaalissa on sanottu, että man with no name is back, näin. Mutta Clint Eastwood on semmonen nyt palkkiomessästä ja hänen seuraansa lyöttäytyy Lee Van Cleefin esittämä se
mulla on tässä lunttilappu, niin Colonel Mortimer oli se nimi. Niin ne yhdessä sitten lyöttäytyy, niin kuin pistää hynttyyt yhteen ja metsästää tämmöistä kusimuna pankkiryöstäjä pahista, jonka nimi on El Indio. Ja sitä näyttelee taas jälleen kerran tämä Gian Maria Volonte, joka oli siis tuossa edellisessä osassa oli se pääpahis, niin se on tässäkin. Ja tässä jälleen kerran vähän viedään tämä agenttiestetiikka pikkusen pidemmälle, eli Clint Eastwoodhan tässä soluttautuu tämän El Indio-jengiin sitten, ja tämä Colonel Mortimer katselee sitten etäältä. Ja yhdessä he sitten suunnittelevat sen liikkeensä sitten, että miten ne lopulta ratkaisevat tämän tilanteen kyllä. Kyllä mä sanoisin, että tämä on jopa parempi elokuva, tämä vain muutaman dollarin tähden, kyllä. Mutta tämä ei ole ehkä niin, ikoninen elokuva kuin sitten nämä kaksi muuta tässä sarjassa. Mutta tämä ottaa kourallisen dollareita ja niin kuin vie sen niin kuin potenssiin 2. Tässä on kaikki isompaa. Budjetti oli tässä 3 kertaa niin iso, 600 tonnia. Ja tämä on huomattavasti laajempi elokuva siinä, missä tässä on paljon enemmän näitä lokaatioita ja tässä on enemmän tämmöinen seikkailufiilis, tässä on paljon enemmän hahmoja. Kaikki on niinku enemmän toimintaa ja kaikki on ehkä paremmin tehtyä vielä sitten. Ja jotenkin tämä muuten kuitenkin ehkä mulla menee sillä, että siis niinku tälläkin kertaa, kun mä katsoin tää uudestaan, niin mä en oikein muistanut, että miten tässä nyt oikein tapahtuu. Että, siis tää on varmasti se leffa, tää muutaman dollarin tähden, se leffa, minkä mä oon vähiten nähnyt näistä. Eli se täytyy selvästi katsoa vielä paljon enemmän kertoja sitten, että se oikein iskostuu sitten saakeli aivoihin, helvetti. Joo, siitä ei ole epäilystäkään, mutta siis kyllä mun mielestä tää on parempi elokuva. Tässä on tosiaan niin sanottu, kaikki vähän niin kuin pikkusen parempaa sitten. Mutta niin kuin sanottu, niin tämä on vähän niin kuin se kakkosen kirous, että tämä ei ole niin kuin se, tämä on se väliinputoaja filmi. Vaikka kaikki on parempaa, niin silti tämä ei ole niin merkityksellinen filmi, jos puhutaan näin niin kuin retrospektiivisesti niin kuin lännen elokuvahistoriasta. Mutta kuitenkin yhtä lailla, niin jos mä antaisin tälle 4 tähteä tälle elokuvalle, niin kyllä mä tänne alan, sanotaan vahva 4 tähteä kyllä kiistatta tälle For Few Dollars More. Ja 25 miljoonaa dollaria oli box office sitten, mä en tiedä miten tuo lasketaan, mä jostain netistä tuon luvun kaivoin, mutta siis huomattavasti isompi vielä kuin tässä ensimmäisessä osassa, joten nyt sitten alkaa Amerikkakin kiinnostua ja sieltä sitten olikohan se nyt sitten mikä se filmiyhtiö, mikä niin MGM sitten tuotti tämän seuraavan elokuvan sitten, tai antoi ison osan rahaa, tai siis oikeastaan se oli United Artists siihen aikaan sitten, niin United Artists pisti ison tukun rahaa. Jumalan kautta tässä oli niinku budjetti 1,2 miljoonaa dollaria ja se oli varmaan ehkä isoin Italian budjetti, mitä tähän mennessä oli tehty. Älkää nyt tulko tappamaan, jos sanoin väärin tämän. Mutta siis huomattavasti isompi kuin näissä aikaisemmissa. Ja kyllähän se niin on, että hyvät, pahat ja rumat sitten vetää kyllä niin kuin eeppisyyden ihan omalle sfäärille. Eli juonihan lyhyesti on se, että Clint Eastwood näyttelee Man with No Namea tai sitä Blondie, eli hyvää tässä. Ja niillä on semmoinen huijausmeininki meneillään siinä ton kaverinsa Tukon kanssa, eli Ruman kanssa sitten Tuko, jota näyttelee Eli Wallach. Ihan loistava rooli ja täytyy sanoa, että Eli Wallach on mun mielestä niin kuin elokuvan päähahmo. Niillä on semmoinen huijaushomma, että niin kun tää hyvä Blondie sit aina pelastaa tämän Ruman sitten niin Tukon niin aina tästä hirttotuomiolta. Ne kerää palkkio ja sitten se taas päästää sen vapaaksi, jolloin palkkio taas nousee. Ja samaan aikaan sitten entisestä elokuvasta sitten toi Lee Van Cleef palaa sitten siinä pahana sitten. Eli se on semmoinen palkkatappaja, joka on saanut vihjeä siitä, että on semmoinen äijä, joka on sitten ollut sisällissodassa sitten, Amerikan sisällissodassa, niin se on saanut ison määrän kultaharkkoja tai jotain kultakolikoita haltuunsa ja piilottanut, jos se hautuu maalle, mutta sen pitää vaan selvittää, että missä se hautuu maalle ja mikä hauta se on. Ja näin käy sitten monien yhteensattumien jälkeen, että tämä Blondie kuulee se haudan nimen ja sitten Tuko kuulee se hautuumaa nimen ja sitten tavallaan nämä kaikki sitten tarvitsee toisiansa sitten, että ne pääsee tämän kulta-aarteen jäljille sitten.
Tää on varmaan vähän, tää on hyvin pelkistetty tää juonikuvaus sitten, että niin kun, mä uskoisin, että kaikki varmaan on nähnyt tämän elokuvan kyllä. Mutta siis tää ei ole mikään juonielokuva ainakaan mun mielestä, tai siis juonihan on tässä hyvä ja tää on ehkä näistä kaikista komediallisin, mikä normaalitilanteessa, varsinkin jos puhutaan italialaisesta elokuvasta, ei minun kirjoissani olisi hyvä asia. Mutta mun täytyy sanoa, että tässä elokuvassa tää huumori kyllä niin kuin mun mielestä toimii aika hyvin. Ja varsinkin tää Tukon, eli Ruman Eli Wallachin nämä jutut on mun mielestä semmoisia, mikä aina osuu ja uppoo kyllä, että se, kun se on siellä kylvyssä, että if you must shoot, don't talk, just shoot. Kun se ampuu se yhä äijä, mikä on tullut sitä uhkaileen siinä, niin ihan mahtava. Tässä on niin monta legendaarista kohtausta, että ei vittu, ei pysty edes mainitteen, mutta niin kuin, okei, ehkä se legendaarisen on tää sisällissotakohtaus siellä tai no ei se ole legendaarisin, mutta toiseksi legendaarisin kohti loppua se sotakohtaus, missä se silta räjähtää. Kohtaus, joka jouduttiin kuvaamaan 2 kertaa, koska kamerat eivät ensimmäisellä räjäytyksellä käyneet. Tietä. Mutta tietysti sitten Sad Hillin tämä hautuumaakohtaus, niin siis se on ihan elokuvataiteen merkkiteoksia, missä soi Ecstasy of Gold ja Tukko juoksee siellä. Puhumattakaan sitten siitä loppuvälien selvittelystä, kun ne cowboy-miehet menee ottaa taisteluasennot valmiiksi ja sit ampuu toisen. Ai, se on kyllä niin mahtavaa. Ihan täydellistä elokuvataidetta. Ennio Morricone musiikit jälleen kerran. Sergio Leone ohjaa taas niin kuin ihan tip-top. Ja mun mielestä nyt Sergio Leone on siinä niin kuin elementissä. Nyt se on tosi itsevarma. Siis se varmuus on kasvanut koko ajan tätä trilogiaa edetessä, mutta nyt se varmuus on ihan niin kuin siellä top-notchissa. Nyt se tietää, miten se tekee näitä niin kuin extreme-lähikuvia, laajoja kuvia, kamera-ajoja, Tuko juoksee siellä, musiikkia käytetään kuvauspaikalla ja lisäksi ne on aika nihilistisiä, väkivaltaisia elokuvia. Tässähän se on toi hakkauskohtaus, missä Tuko saa kunnolla turpaansa siellä vankileirillä, niin se on mahtava. Ja siis niin kun, niin kun, se mitä näissä aikaisemmissa elokuvissa ei ole, niin siinä ei ole tämmöistä niin kun historiallista kontekstia kauheasti, mutta tämä selvästi ottaa kantaa niin kun tähän sisällissotaan. Tai no ei ota kantaa, mutta siis se on selvä tämmöinen niin kun konteksti tässä kyllä. Ja niin kun mun mielestä niin kun se luo siis tosi paljon niin kun syvyyttä kaikkeen tähän, mitä tässä tapahtuu. Joo, ei tästä, niinku, en mä pysty niinku enempää tätä hehkuttaa, että siis ihan kiistatta 5 tähteä kyllä tää hyvät, pahat, rumat kyllä ja siis muut on mun mielestä niinku tosi vahvoja 4 tähden filmejä sitten, että tää on niinku trilogia, joka paranee vaan kohti loppua sitten tai no 3. osaansa sitten. Siinä. Mutta joo, siirretään näitä VHS:ia nyt tähän vähän syrjään ja sitten aletaan puhumaan sitten itse näistä 4K Ultra HD julkaisuista. Aloitetaan tosiaan tästä ensimmäisestä, eli tosiaan A Fistful of Dollars. Näitä mulla on sattu nyt olemaan 3 VHS. Tää on saakeli, tästä maksoin 300 tästä Rainbowsta ja sitä paitsi tää oli vielä Betamax oli kyseessä siinä, että tää on varmaan siis kiistatta kallein beta, mitä mä oon maksanut. Vittutti silloin, kun mä ostin tän, niin heti sen jälkeen tuli VHS ja se oli sama hintainen ja se olisi pitänyt se VHS odottaa. Mutta vittu ei toi on yksi noista sateenkaaren harvinaisimmista julkaisuista, niin ei sit voinut olla tarttumatta tilaisuuteen, koska olen typerä VHS-keräilijä myös sitten 4K:iden lisäksi. Sitten sen jälkeen mulla on tää Nordicin uudempi julkaisu. Näissä on sama tää kuva, mutta tää on vähän uudempi. Tää ei ole niin siisti kyllä, mutta tää on ihan VHS sitten ja näin. Ja sitten on vielä tässä on vaan pelkät kotelot, koska tää on kans Nordic ja tää on niistä Nordikeista uudempi, mutta täällä mulla ei ole kasettia, koska se oli niin vitun ruotoisessa kunnossa. Mä en muista mistä mä tän sain, mutta siis se oli niinku käyttökelpoton tämmönen Akfan niinku tämmönen hevonpaska Germany-kasetti, että se heti suttas kuvapäät, niin taisi heittää sen roskiin, mutta ehkä tää kansikuva näistä on tää siistein kyllä tässä. Pidetään se tässä ainakin rekvisiittana. Lisäksi sitten meikäläisellä on täällä Kinolorberin tämä 4K Ultra HD ja tämähän oli nyt paras versio sitten ennen tätä kesää sitten, mitä tässä oli saatavilla. Eli Kinolorber on jenkkiläinen tämmönen labeli-julkaisija ja tässä on suurin piirtein samat extra kuin mitä aikaisemmin on totuttu näkemään.
Ja tosiaan se vanha restauraatio, mutta kuitenkin niin kuin 4K-kuvanlaadulla, joskin ilman mitään, oliko se niitä tässä ei ole edes HDR-käsittelyä, että niin kuin, tavallaan niin kuin, no bitrate näissä on yleensä aika hyvä näissä kinolorbereissa, mutta tavallaan, että jos sulla on 4K-levy ja siinä ei ole HDR Dolby Visionista puhumattakaan, niin se on ehkä vähän semmoinen, niin kuin, en tiedä, onko sillä niin kuin resoluutiopäivityksellä, varsinkin jos puhutaan näin vanhasta filmistä, varsinkin filmistä, joka on kuvattu sille, se, oliko se Cinemas, mikä se nyt, mä en muista se termi, siis se 2 perf negative, tämä tekniskope. Eli on kuvattu tekniskopelle ja se oli hyvin yleinen formaatti, mitä Italiassa käytettiin. Ja tekniskope tarkoittaa sitä, että siinä missä on toi Cinemascope, niin se kuvataan anamorfisilla linsseillä, eli se kuva niin kuin litistetään siihen niin kuin yhteen filmifreimiin näin. Ja sitten kun se projektoidaan, niin se laajennetaan sillä lailla, se litistetty niin kuin levitetään. Mutta siinä niin kuin, tässä tekniskopessa se tehdään silleen, että samalle filmifreimille tallennetaan niin kuin 2 semmoista niin kuin litteempää freimiä. Eli periaatteessa niin kuin yhdelle freimille mahtuu 2 freimiä. Vähän niin kuin, jos verrataan, niin periaatteessa samanlainen logiikka, kun VHS:llä puhutaan LP-nauhoitus, niin periaatteessa se kulutti vähemmän filmejä, mutta toisaalta taas tällä tekniskopella sai sitten niin kuin hienompia näitä tämmöisiä, niin kuin, ja helpommin näitä tämmöisiä tekniskope niin kuin sommitelmia sitten, siis oikein kunnon laajoja sommitelmia, mutta niin kuin, okei, nyt tämä menee ehkä vähän liian teknisesti. Niin pointti on siinä se, että mä en tiedä, onko sen laatuisesta filmistä, jossa järjestäen on resoluutio pikkusen pienempi. Tämä nyt ei ole ihan yksi yhteen sitten niin kuin kuitenkaan, että onko se nyt resoluutio eri sitten tässä tekniskopessa kuin Cinemascopessa. Mutta mun pointti on se, että niin kun, jos on siitä filmistä vedetty 4K-masteri ja siinä ei ole Dolby Visionia eikä HDR, niin onko se resoluutio kamalasti enempää kuin sitten kuin tuossa Blu-rayssa sitten? En tiedä. Mutta tämmönen tuli hummattua ja kyllähän mun täytyy sanoa, että tässä aika saakelin siisti tää kansi kyllä. Sitä en kiistä kyllä, mutta se oli hyvä julkaisu silloin, mutta ei enää. Se ei enää ole state of the art, vaan nyt puhutaan Arrow-videosta. Eli tää julkaistiin tosiaan tuossa alkukesästä, oliko se toukokuussa sitten vuotta 2025. Ja täällähän meillä on nyt ensinnäkin tää tämmönen ensinnäkin tämä slipcoveri, joka peittää tämän kotelon sitten, jossa on tämmöinen hieno uusi kansitaide, näin. Ja sitten siellä sisällä on juliste, mini-juliste, kyllä, kuulit oikein, mini-juliste, jossa on tämä uusi kansitaide. Eli tämä, näin, like this. Ja sitten meillä on tämä originaali, yksi näistä kansitaiteista. Itse asiassa tämä sama, mikä oli tässä vanhemman 4K-kannessa sitten. Niin se on siellä sisällä ja sitten meillä on tämmönen kirjanen. Luin koko kirjasen. Tässä on, oliko tässä 5 esseitä nyt sitten niin tästä kaikista ilmiöistä liittyen tähän elokuvatrilogiaan ja tämän tekemiseen ja tämmöiseen. Oikein mukavaa luettavaa tää. Siis mun mielestä, mä oon näitä jonkun verran lukenut näitä tämmöisiä limited edition kirjasia, niin mun täytyy sanoa, että nämä Arrow-videon on kyllä ihan parasta, mitä mä oon lukenut kyllä. Ja näissä on hyvää kuvitusta, hyvin taitettuja ja lisäksi näissä on aina mun suosikki tää osuus, tää About the Restoration, että siinä kerrotaan, että missä tää oli niin kuin restauroitu ja millä tekniikalla ja mitä siinä oli käytetty ja näin. Ja tosiaan nämä kaikki on samalla lailla restauroituja, eli uusi 4K-restauraatio alkuperäisestä 2 perf tekniskope negatiivista. Nämä, mikä oli Kinolorberin julkaisuja, niin ne on jotain paljon vanhempia skanneja sitten, että mä en muista mistä noi oli sitten, mutta niin kun, ne ei ollut uusia skannauksia sitten kyllä niin kun noista negatiiveista ei todellakaan, että näin. Ja lisäksi näissä Arrow-videon näissä kaikissa on se tosiaan HDR10 ja Dolby Vision. HDR, siis Dynamic Range, värimäärittely sitten käytössä, mitä siis ei ollut Kinolorberin julkaisuissa. Mutta jo. Sitten siihen asiaan, eli parhaimpaan. Tämä Limited Edition, mitä nämä nyt
on tässä, niin ne taitaa olla nyt loppuun myytyjä, mutta tätä standardiversio, missä on slipcoveri, niin saa varmaankin hamaan tulevaisuuteen Arrow-videon nettikaupasta. Mä pistän linkkejä tuohon Videospace, tonne affiliaatti tuohon Amazonin sieltä, jos tilaa, niin ei maksa sinulle mitään, mutta sieltä tulee joku muutama sentti sitten Videospace supporttirahastoon sitten tuotto, jos niitä linkkejä käyttää, mutta tosiaan kaikista pistän linkit tuohon kuvausteksti. Mutta anyways, täällä on tosiaan sisällä, mun ymmärtääkseni se on ihan sama sisältö sitten siinä Limited Editionissa tää mitä täällä kansien sisällä on. Eli täällä on tosiaan ensimmäinen levy, feature ja on se 4K-levy ja sitten meillä on tätä Blu-raylla. Eikö niin jo, tässä ei ole Blu-rayta ollenkaan. Niin, näissä on erikseen saatavilla Blu-ray on sitten niille, jotka ei ole kiinnostuneita 4K:sta eikä omista 4K-soitinta tai niin. Mä kyllä ehdottomasti suosittelen, että jos ei ole, niin nyt viimeistään, jos on yhtään leffafriikkiä arvostaa hyvää audiovisuaalista kuvanlaatua, niin nyt kannattaisi melkein ruveta jo hommailemaan. Kun tulee tämmöisiä julkaisuja, siis nämä näyttää ihan niin kuin mun mielestä niin kuin, kun uusia kattelis. Eikä tarkoita nyt sitä, että se näyttää siltä niin kuin vittu urheilukuvaukselta tai teatterilta, vaan niin kuin siis siltä, että kun on tää HDR ja Dolby Vision, niin siis se näyttää niin paljon enemmän niin kuin filmimäiseltä, kun ne hyvin tehdään. Ja mun mielestä Arrow-videoäijät on ihan parhaimpia siinä lajissa. Mutta tässä on se Blu-ray kuitenkin, mutta siinä on siis extrat on tällä Blu-raylla sitten. Joo. Ja voi pojat, ekstroja näissä on kyllä niinku up the ass. Mä en nyt käy tässä videolla kaikkea läpi, koska muuten me ollaan tässä vielä huomenna. Mä käyn sellaisia niinku mielenkiintoisia läpi, tällainen niinku overview näistä ekstroista. Eli ensinnäkin näissä on monta kommenttiraitaa, vanhoja ja uusia. Oli sitten, oliko tää Tim Lucas oli se uusi kommenttiraita ja sitten tämä Christopher Frayling, mikä on näissä ekstroilla mukana. Tosi tietävän tuntunen äijä kyllä tämä Christopher Frayling. Sitten tällä extra-levyllä tosiaan on sikana näitä haastatteluita. Vähän vituttaa se, että nämä on italian kielellä nämä haastattelut ja niissä on englanninkielinen tekstitys. Ei se nyt sinänsä vituta mua, mutta kun näitä on tosi paljon ja koska ne puhuu molottaa menemään Italiaan, niin en mä osaa italian kieltä. Mä en pysty kuuntelemaan niitä. Esimerkiksi jos mä teen jotain muuta, tiedätkö? Sanotaan, mulla on noin kuulokkeet, langattomat kuulokkeet. Mä monesti vaikka teen ruokaa tuossa, kameran sen juurikin siinä takana näkyisi. Jos pystyisit katsomaan sen taakse näkyisi jääkaappi ja sitten toi hella siellä, niin mulla on langattomat kuulokkeet päässä, tuolla on televisio, onko tässä nyt joku, mitähän tässä olisi matkaa, 15 metriä varmaan välimatkaa, about jo. Niin teen ruokaa ja kuuntelen sitten kaiken näköisiä kommenttiraitoja ja näitä haastatteluja, mutta kun se puhutaan italiaksi, mä en pysty niitä taustalla kuuntelemaan, ne pitäisi olla katsomalla katsoa. Ja monetkin näistäkin, ne on 30 minuuttisia, niin jos se joku vanha pappa, joku vitu kuvausassistentin veli, niin se vaatii kyllä vihkiytymistä siihen, että niinku, tiedätkö, jaksaa katsella ne. Mutta mä katsoin nämä kaikki italiankieliset haastattelut, eli siinä oli siis on näyttelijöistä lähtien ja sitten tämä Alessandro De Rosa on semmoinen Italiaa puhuva tämmöinen niin Morricone-biografisti, joka tietää todella paljon kaikesta, mikä liittyy Morriconeen, ja sitten oli toi filmihistorioitsija, italialainen sekin, Fabio Melelli. Jokaisessa filmissä on sen haastattelu, niin sillä on tosi paljon nippelitietoa näistä leffoista ja sellaista kulttuurihistoriasta hommaa. Ihan mielenkiintoista kyllä. Ja soundtrackista on näitä visual-esseitä ja kaikkea. Ja lisäksi sitten hienona yksityiskohtana näissä on siis samat ekstrat. Kaikki nämä Legacy-ekstrat on sitten omalla sivullaan sitten siinä, että mitään et menetä, jos myyt tämän pois sitten tämän vanhan julkaisun. Jos sulla sattuu Blu-ray ole, niin on ihan varma, että niinku siitä ei puutu mitään. Lisäksi tosi hauskana yksityiskohtana tässä oli toi semmoinen niin amerikkalainen TV-esityksen ekstra, että se Harry Dean Stanton näyttelee semmoista äijää, joka niin kuin
muka antaa Clint Eastwoodille tehtävän. Se piti olla elokuvan alussa, että niinku, joo, sä pääset tätä vankilasta pois, mutta sun täytyy mennä tänne San Marinon kaupunkiin, vai mikä se nyt oli, niin, että siellä on 2 rikollisjengiä ja sun pitää hoidella ne pois päiviltä. Siellä niinku semmonen äijä, mikä ei puhu mitään, kameran etualalla polttelee sikaria, tällä se on muka Clint Eastwood. Eli tarkoitus tämän kohtauksen oli siis liittää tähän TV-version alkuun niin, että se ei vaikuta niin moraalittomalta se tää niinku Man with No Name, että siis kun nythän se siis alkuperäisessä versiossa, oikeassa versiossa, niin sehän menee kaupunkiin ja siis sehän vaan haluaa rahaa. Tiedätkö? Ja siinä sivussa se auttaa paria ihmistä, mutta niin kuin pääasiallinen motiivi tällä äijällä on saada ihan sikana rahaa, huolimatta kuinka moni kuolee. Mutta tässä tosiaan haluttiin korjata tää ja niin kuin, me pistetään tämmönen Harry Dean Stanton kohtaus siinä. Kuulemma, tässä oli vielä Clintin haastattelu, että vitsi, että se oli joskus kattellut telkkarissa jossain hotellihuoneessa, että hei, täällä tulee tää leffa, tää vanha leffa, jes, katsotaan sitä. Ja sitten se oli niinku miettinyt sitä kohtaa, että saakelita mä en yhtään muista siitä, niinku Harry Dean Stanton, onks mä tavannut sen tohon aikaan vielä? Siis, ja sitten myöhemmin tuli se Monte Hellman, joka on ohjannut sen kohtauksen, ja se kysyi, tai Monte Hellman oli sanonut Clint Eastwood, että hei, tiedätkö sä sitä, että mä kuvasin sen kohtauksen? Niin vittu, mä ihmettelin, että missä vittussa se on muka kuvattu. Niin kuin, että mä en muista nähneeni Harry Dean Stanton, että ei saakeli, että ne meinas hermo mennä, saatana, meinasi hyvätä hotellihuoneen ikkunasta. No ei se niin sano. Mutta joo. Ihan täydelliset ekstrat, nää ei jätä kyllä mitään toivomisen varaa, ainoa vaan, että sais semmoinen toivomisen vara mulla olisi, että tiedätkö, vois vaihtaa niin kuin, dupattu englanniksi nämä haastattelut, siis se olisi ihan mahtava. Sitten niitä voisi katsoa sellainen, ei tarvitse katsomalla katsoa tällainen, niin kuin se henkilö, joka ei puhu italiaa natiivisesti, niin pystyisi seuraamaan niitä, mutta okei joo, ehkä nyt mennään vähän liian pitkälle. Siis ihan 10/10 julkaisu, ei voisi kuvitella kyllä parempaa tästä leffasta, ei sit niinku ei missään nimessä, että niin kuin, täysin en voi muuta kuin lämpimästi suositella, jos vähääkään lännen elokuvat kiinnostaa. No siirrytään eteenpäin sitten tähän jatko-osaan, eli vain muutaman dollarin tähden elokuvaan sitten. Ja tässähän mulla on PlayStation 3 tarralla varustettu suomenkielinen Blu-ray kansillakin varustettu sitten tämä versio, joka näähän on niitä uusia MGM-restauraatioita, mitkä tuli 2000-luvun alussa. Ja jos en nyt ihan väärin muista, siis se mikä vitutti mua tosi paljon tässä on tässä on ainoa ääniraita, on Dolby Digital 5.1 ja se äänimiksaus on sillä lailla, että se on niin kuin miksattu se ääni niin, että jos joku puhuu täällä päin ruutua, niin se kuuluu sieltä kaiuttimesta ja joku puhuu tuolla, se kuuluu toisesta kaiuttimesta. Se on tosi häiritsevää. Ei ne ole sillain niin kuin alun perin tehty, että niin kuin, siis vähän niin kuin äänisuunnittelu, joka on sellainen niin kuin pyytää itseensä huomata, hei, kuunnelkaa, mä oon nyt uusi ääni, että hei, kuulette sitä, mä oon niin tällainen tosi kikkaileva näin. Että tällähän se realistisesti kuuluisi, tiedätkö, että jos 2 ihmistä olisi tällainen, niin kuin sä olisit siinä keskellä, niin se kuuluisi tolla lailla. Mutta vittu, ei. Ja jos haluatte mun henkilökohtaisen mielipiteen, minä aina katson italialaiset elokuvat, jos niissä on englanninkielinen ääniraita, mä aina katson ne englanniksi dupattuna, koska hyvä mahdollisuus on, että siis siellä on alun perinkin puhuttu englannin kieltä. Ei aina, mutta aika suuressa osassa on. Varsinkin niissä elokuvissa, jossa on joku ulkomaalainen näyttelijä. Eli Clint Eastwood on aina puhunut kuvauspaikalla englantia. Ja usein, ainakin näissä, se on Clint Eastwoodin oma ääni englanninkielisessä ääniraidassa. Että jos joku katselee sitten jotain vaikka Argenton-filmiä, niin on italiaksi dupattu, ja siellä on joku David Hemmings tai joku semmoinen, niin se ei ole David Hemmingsin oikea ääni. Tämä on vaan mun mielipide. Kerro oma mielipiteestä. Kirjoita se siihen kommenttiin, että niin tästä on 2 eri koulukuntaa. Niin aina pitäisi italiankieliset elokuvat kuunnella sitten italian kielellä, mutta tämä poika ei ole yksi heistä. Sitten mulla on tosiaan tää For a Few Dollars More, jälleen kerran Kino Lorberin julkaisu, hieno slippi ja näin. Ja samat ekstrat on tässä mun mielestä kuin sitten tässä vanhassa MGM:n julkaisussa sitten. Ja samat ekstrat on sitten tässä uudessakin julkaisussa. Ja ihan samat sanat menee tähän kuin tähän edelliseen. Eli tämäkin oli niin, että ei ole HDR, ei Dolby Visionia, mutta siis 4K-resoluutio ja värimäärittely on semmoinen sama vanha. Ei siinä mitään vikaa ollut, mutta kuitenkin, että ei nyt todellakaan mikään niinku semmoinen, mitä niinku kannattaisi niinku mennä kylillä paukutella henksleitä, että joo, ei, nyt on vitusti parempi kuva kuin tässä. Että.
Ja sitten tietysti lisäksi mulla on tää vanha sotaratsu täällä, Warner Home Videon, tää vain muutaman dollarin tähden. Tää on jokseenkin harvinainen ja hieno kansi kyllä, mun täytyy sanoa, että tosi siisti ja style kyllä tämmönen. Vanha Warner Home Videon molokantinen sitten VHS-julkaisu sitten ja täyskuvalla luonnollisesti kyllä. For a few dollars more saapui Arrow-videolta sitten kuukausi about ton jälkeen, kun tuli Fistful. Ja sitten tässähän sama meininki jatkuu, että on super style siisti slipari ja sitä suojelee sitten, tai slipari suojelee tätä sitten, tätä ihanaa ja kova koppaa, mikä täällä sisällä on. Kuten edellisessäkin, niin tässä myös on sitten ekstra mausteena tämä juliste, jossa on sitten tämä uusi kansi, tämä on vanha kansitaide, ihan aika supersiisti, mikä oli tässä VHS:ssä ja oliko se tässä 4K:ssakin? Ei ollut, itse asiassa tässä on erilainen, joo. Kinolorpessa oli eri. Ja sitten on tää uusi taide. Kaikki on tosi siistiä. Ja näissähän muuten se, mitä mä en maininnut, niin siis on digitaalisesti noissa levyillä on toi kuvakalleri. Ja siihen on enemmän vielä näitä kansitaiteita. Jälleen kerran sitten oli bukletti, mutta tiedättekö mitä? Tätä mä en lukenut. Nyt kun mä aloin miettiä, mä olin, ai saatana, mä en varmaan lukenut kyllä tätä kokonaan. Että sori siitä sitten, mutta ei kun hetkinen. Taisin mä muuten lukea kyllä. Joo, tässä puhuttiin noista vaatetuksista vissiin. Vai oliko se tossa? No okei, nyt mulla menee jo. Sen mä ihan varmasti tiedän, että Hyvät pahat ja rumista luin sen kyllä, mutta niin kuin, ja muutamasta dollarista kyllä, mutta niin, ei kun nyt menee jo dollarit sekä kourallisista dollareista luin. Niin, mutta joo. Joo, mutta siis sen ainakin on lukenut tämä About the Presentation, eli sama meininki jatkuu tässä kuin edellisessä, eli 2 Perf Techniscope filmiltä on uudelleen restauroitu ja käytetty Dolby Vision, SDR ja HDR10 grading ja sitten Silver Salt Restoration, missä ikinä se nyt onkaan sitten, Lontoossa jo. Mutta joo, jälleen siis samanlaista sisältöä kyllä on ja hyväksi havaittua sisältöä. Ja sitten itse levy, ja sama pätee tähänkin, että tästä on varmaan limited edition loppuun myyty jo, mutta saatavilla on tätä perusversio, jossa siis on slipari, sitten tässä ei ole sitä, niin näin. Ja täällä on myös 4K:lla on leffa itsessään ja sitten niin on Blu-raylla sitten extra materiaalia. Kyllähän tässä oli sama saakelin setti ja jostain syystä tää taisi multa kans jäädä väliin. Näitä ekstroja mä en kaikkia vaan kattonut. Tässä oli tosi paljon näitä italiankielisiä haastatteluja kyllä, että niinku career spanning long hour interview with Sergio Leone. Joo, sitä Sergio Leonenkin tämmönen pitkä haastattelu kyllä. Joo. Ai vitsi, sen mä unohdin kokonaan mainita tästä kourallinen dollareita, niin siinähän oli löydetty sitä siis ihan raakamatskua, eli siinä oli muun muassa se kohtaus, niissä mitään dialogia ei mitään, on semmoinen joku puolen tunnin, vähän niin kuin se outtakes ja clips, mutta ihan ensimmäisen, siis ikinä ennen, kukaan ei ole aikaisemmin nähnyt tätä sitten vuoden 64, mutta siinä oli kohtaus, missä Clint Eastwood tönää sen yhden äijän jokeen ja pöllii sen ponchon siltä. Se piti olla filmin ensimmäinen kohtaus, mutta se oli onneksi poistettu siitä, mutta siitä oli pitkään huhuttu, että semmoinen kohtaus on siinä. Sikana extroja. Tässä on ne tosiaan Legacy-extrat ja sitten Christopher Freilingin haastattelu ja niissä Legacy-extroissa. Ja tosi monta italiankielistä haastattelua on kyllä tässä, mutta tässä ei tainnut olla mitään semmoista, että The Original American Release Version Archival Featured. Niin se oli lyhennetty kyllä jostain osin sitten, mutta nyt voi olla kyllä, että mä oon sen kattonut kyllä, se on archival feature, että niin on aikaisemmin kattonut, mutta nyt en kattonut sitä. Mutta pointti oli se, että tää on täynnä extroja tosi paljon ja siis about kaikki, mitä haluat tietää ikinä tästä kyseisestä mestariteoksesta. Vielä parempi. Ja sen unohdin sanoa tästä kokonaan. Myös Klaus Kinski esittää tässä pientä roolia sitten. Ja Klaus Kinskihän se oli siinä vaiheessa uraa, kun tuli tää For a Few Dollars More, että se oli saanut vähän jo mainetta. Sehän teki paljon tämmöisiä Edgar
Wallace, näitä rikoselokuvia. Niitä tehtiin Saksassa tosi paljon, kaikki tämmöisiä dekkareita tällä, mutta se alkoi saamaan pikkuhiljaa omaa ääntään sitten, ja sitten se meni Italiaan, teki jonkun verran näitä spagettivesternejä, ja tää taitaa varmaan olla Klaus Kinskin about ensimmäisiä spaku-westerniä, mitä se teki siellä sitten, mutta niin kun, mielenkiintoinen fun fact, että sekin tosiaan on tässä. Gian Maria Volonten sitten oikeana kätenä, joo. Sitten tietysti käydään vielä läpi, mitä sisältää hyvät, pahat ja rumat, ja sitten puhutaan vielä vähän kuvan laadusta, toittakaa, ja äänen laadusta. Niin. Yes sir! Eli hyvät, pahat ja rumat, jälleen kerran slippi siinä, ja sitten on tosi siisti uusi style, tämmönen kansitaide tässä. Ja juliste näytetään sekin tässä, kun ollaan muistakin näytetty tasapuolisen nimissä. Niin tämmönen on tämä uusi juliste, ja sitten on tämä vanha klassikko juliste täällä. Ja tosiaan, mullahan oli tää Kinolorberin versio sitten, että mikä ei oo. Siinä ei ole mitään slippiä, mutta niin kun jälleen kerran samat sanat siitä, kun tästä MGM, eli samat ekstrat. Vittu, olisikohan nämä jopa samasta masterista sitten veistetty. Tästä löytyy tosi paljon tietoa, niin kuin paljon yksityiskohtaisempaa tietoa, niin kuin vaikka YouTubesta näitä, että mikä tämä kotivideohistoria on. Nimittäin näissä on tosi sekava tämä kotivideohistoria, niin mä en edes tiedä varmaan kaikkea. Tai saattaa, että mä oon jo unohtanut enemmän kuin mitä mä teille sanon näitä asioita siinä. Niin tää on niin kuin, se on vasta niin kuin sekavaa kyllä. Mutta juliste oli siinä, ja tääkin sisältää erinomaisia esseitä, 5 kappaletta, ja sitten tässä on tosiaan tää, mikä About the Versions. Tää oli ihan sikahyvää luettavaa. Mä oon aina niin kuin kiinnostunut näistä erilaisista versioista sitten, mitä kukin elokuva on sitten, niin kuin, mitä niistä on tehty. Ja siis kiistatta siinä, missä nämä on aina ollut samanlaisia versioita, lukuun ottamia, jos ei nyt laske näitä niin kuin erilaisia duppauksia. Mutta siis hyvät, pahat ja rumat kävi kyllä varsinaisen restauraatiorumban läpi. Eli tämähän tosiaan tuli vuonna 1967, kun se tuli sitten jouluna Italiassa ensi-iltaan. Ja tää oli ihan sikana kiirehdetty, tiedätkö. Siis tää oli tyyli niin kuin, tiedätkö, viikkoja aikaa. Tää on ihan vielä keskeneräinen. Niin kuin, nyt mennään niin kuin kovaa. Ympäri vuorokauden leikataan ja sitä ei ole kauheasti aikaa niin kuin edes niin kuin, tiedätkö, niin kuin muokata siinä. Ja heti sen jälkeen, kun se oli ollut se Italian ensi-ilta, Sergio Leone määräsi leikattavaksi siitä 2 kohtausta pois. Se, missä Tuco on siellä luolassa hakemassa ne 3 äijää messiinsä, ja sitten, oliko se sitten se, no, olikohan se toinen sitten siinä, niin oliko se siellä aavikolla sitten, kun Clintti yrittää lyödä Tucoa sillä luulla päähän, niin ne oli otettu heti pois siitä. Ja lisäksi sitten Italian elokuvatarkastamo vaati tähän leikkauksia väkivallan osalta, että siihen tulisi niin kuin sallittu kaikille ikäraja, kun nyt se sai K16 ikärajat. Se on vähän erilainen tapa niin kuin hanskata väkivaltaelokuva. Verrataan Suomessa niin kuin vittu, joo. Olikohan toi hakkauskohtaus leikattu tosta? Hyvät, pahat ja rumat, se Tukon hakkaus, niin katsotaan niin löytyykö mä siitä tietoa. Mutta siis Italian elokuvatarkastamo vaati Tukon hakkauskohtaukseen, siis se lyheni pari minuuttia sitten se. Ja sitä kohtausta ei koskaan edes tuotu tähän, koska niillä ei ollut se oli jostain syystä puuttu siitä negatiivista, mistä ne restauroi tämän edellisen version. Mutta tarina jatkuu. Minuutti 12 sekuntia on lyhennetty tästä VHS:stä, tästä hyvät, pahat, rumat. On lyhennetty pään kiveen hakkaamista, eli se kun se vartijan tappaa siinä junaradalla. Ja pahoinpitely osassa 6, eli varmaankin tukohakkaamista, ja sitten lopun hirttokohdasta on lyhennetty, joo. Mutta joo, noin elokuvateatterin leikkaisi, mutta nyt vähän rönsyä muualle sitten, mutta siitä varmaan tykkäät. Mutta joo, pointti oli siinä, että siis kun se Italian versio tuli, sitä lyhennettiin, ja sitten kun se tuli USA:n versio, tuli ensi-iltaan, oliko se vuosi myöhemmin, siitä tehtiin sitten vielä se lyhyempi versio, eli se versio, mikä tässä esimerkiksi on. Tässä on se lyhennetty international versio, oliko se Amerikan versio, eli 162-minuuttinen versio, ei mitään muuta versio. Ja tässähän meillä on tosiaan sitten se 2 tuntia 58 minuuttia versio, eli international versio.
Mutta sillä erotuksella, että tästäkin puuttuu siis se tukon hakkauskohtaus, tai se on lyhyempi. Ja tähän on lisätty ne väkisin katseltavaksi se luolakohtaus. Ja sitten se, oliko se yksi kohtaus, missä toi Clint Eastwood, ruma ja hyvä sit on siellä vankkurissa ja ne puhuu jotain. Ja ne Clint Eastwood on, ja Eli Wallach on ne myöhemmillä päivillään äänittänyt ne kohtaukset. Niin ne on siinä mukana ja kaikki muukin. Siinä oli se yksi kohtaus, missä se paha, eli toi Lee Van Cleefin hahmo, niin se menee kyselemään, että mistä mä löydän sen varuskunnan ja tällä. Että, siis kaikkia tämmöisiä isoja kohtauksia on poistettu siitä sen tukohakkauksen lisäksi, eli näin. Jos multa kysyttäisiin, että mikä versio näistä kannattaa katsoa, niin ehdottomasti kyllä mä sanoisin, että tää on niin hyvä leffa, että tää on näitä leffoja, mitä mä haluaisin nähdä vielä vaikka pitempäänkin, tiedätkö, että mun mielestä se 3 tunnin versio ei ole yhtään liian pitkä kyllä, että niin mä mielellään katson vielä enemmän tätä Hyvät, pahat ja rumat elokuvaa. Mutta tässä on niin hienosti tehty. Nyt me mennään itse asiaan, eli Hyvät ja pahat ruman versioihin. Tämähän myöhästyi mun mielestä. Tämän piti tulla joskus kesäkuun puolessa välissä muistaakseni, mutta tämähän myöhästyi pari kuukautta sitten. Enkä yhtään ihmettele. Mä voisin kuvitella, että tässä on ihan vitusti käytetty duunia tähän restauraatio. Vaikka ne ei saanut lisensoitua sitä, tai joku se selitys oli siinä, että se on italiansia jossain elokuva-arkistolla on se niinku kaikkein pisin versio, mutta sitä ne jostain syystä ei saanut lisensoitua, mutta ne sai lisensoitua ne 2 puuttuvaa kohtausta tähän, tai siis se yhden puuttuvan kohtauksen, mikä puuttuu International-versiosta. Tässä on tosiaan niinku pitkä selostus tässä vihkosessa siitä About the Versions. Ja myöskin sitä, mitä esimerkiksi Englannista teattereissa leikattiin siitä, niin se on ihan mahtavaa luettavaa kyllä. Niin. Mutta tässä meillä on mahdollisuutena katsoa tämä International Cut on levyllä 1. Sitten meillä on levyllä 2 on Extended Cut. Mitä se nyt tarkoittikaan? Ei kun niin, International, ei nyt mä menen jo ihan sekaisin, okei, tässä oli tää lyhennetty versio, sitten on tää Extended Cut, eli sen mä kattelin, tässä on se sama versio, mikä tässä Blu-raylla on, mutta tässä on vaihtoehtona mahdollisuus katsella sen luolakohtauksen kanssa tai ilman. Minä katselin ilman sitä, koska Maestro Leone on itse sanonut, että se kohtaus ei kuulu tähän elokuvaan. Ei se mun mielestä huono elokuva ole, tai huono kohtaus on, mutta niin kuin mä ehkä ymmärrän, että se vähän pysäyttää sen niin kuin flown siinä kohtaa kyllä. Mutta lisäksi tässä oli mahdollisuus katsella se tukon pidennetty hakkauskohtaus, ja se on sellainen Seamless Branchissa, että se on niin kuin, se huomaa, että se kuvanlaatu vähän vaihtelee, kun se muuttuu siksi kohtauksissa, että niin kuin, mitä ei ole ennen ollut. Minä katselin pidennetyn hakkauskohtauksen, ja kyllä niin kuin ihan suoraan sanottuna, täytyy kyllä sanoa, että en mä kauheasti huomannut eroa siinä sitten kyllä, mutta se tiedettäköön, että tämä on tällä hetkellä absoluuttisesti täydellisen versio, mitä on mahdollista katsella tällään ainakin helposti saatavilla sitten näin. Lisäksi oli sitten 3. diski, jossa oli taas ihan sairaasti ekstraa ja muun muassa tätä ekstraa, joka selittää näitä eri versioiden eroja sitten kyllä. Otetaan vielä toi International Cut on. Jaa, International Cut on se 162-minuuttinen versio. Mikä siis oli tässä? Joo, mulla meni termit vaan sekaisin, eli se on tää vanhalla 4K:lla. Ja sitten Extended Cut on se 179-minuuttinen versio, missä on lisättynä se tukohakkaus. Eli sama versio, mitä on perinteisesti ollut tällä levyllä. Ja tosiaan taas kaikki tippuu jo. Se on ihan tunnettua jo. Nää. Sitten oli vielä poistettuja vaihtoehtoisia kohtauksia, sikermä tässä kyllä. Joo. Sitten on Lee Van Cleef biografin haastattelua, on
editorihaastatteluja, post-production supervisori-haastatteluja. Nämä on italiaksi suurin osa kanssa. Jälleen kerran siis tämä on ihan sikana. Tämä on varmaan niin kuin pelkästään tämä italiankielisen haastattelu joku 2 tuntia sitten, ehkä reilukin sitten jo. Sitten oli hieno haastattelu tuossa Voice Behind the Gold, niin Della Delorso, Edda Delorso on se vokalistin nimi, siis semmoinen vanha mummeli, joka on siis laulanut tää ihan hauska bonari oli se. Ja myös sitten Huuliharppu Kostajasta se puhuu, että hän oli siinäkin heittämässä vähän laulua. Oli MGM:n Archival Extrat, eli nämä samat, mikä löytyy myös tästä levystä sitten. Se on aivan taattua sitten jo. Eli miten ne on restauroinut sen ja se Sorokko Sequence, eli miten ne restauraa nämä kohtaukset, mitkä aikana on tosiaan leikattu kyllä. Ja vaihtoiset alkuteksti ja lopputeksti sequencet sitten kyllä jo. Näin. Kyllä. Ja lisäksi sitten vielä, ei siinä vielä kaikki. Tää on tosin vaan siinä limited editionissa, eli jos ostat sen nyt sitten tämän jälkeen, missä ei ole tätä koteloa, niin tätä viimeistä levyä ei ole siinä mukana. Eli tää on Sad Hill Unearthed, eli tämmönen dokumentti. Se oli joukko tämmöisiä espanjalaisia jätkiä, joka päättää sitten yhteistuumin mennä restauroimaan sitten tämän Sad Hillin hautausmaan. Ne löytää sen paikan, ne löytää sieltä maan alta niitä oikeita kiviä, mitä on käytetty tässä elokuvan kuvauksessa, ja ne hommaa sen jengiä niin kuin kaivaa ne kaikki, ja ne rakentaa uudestaan ne ristit, ja pitää siellä sitten oikein kunnon festivaalissa. Ihan lämminhenkinen dokumentti, ja tää oliko tää joku 80 minuuttia, tää on ihan oikein elokuvan pituinen siitä sitten. Ei sitä varmaan uudestaan tule katsottua, mutta hauska bonus vielä tähän limited editioniin, että kyllä tässä aivan taatusti saa kyllä niin kuin, rahoilleensa kyllä niin kuin todellakin vastinetta. Mutta sitten se tärkeä, eli miltä nämä näyttää ja miltä nämä kuulostaa, Herran Jumala. Tämä, mitä mä puhun kuvanlaadusta ja äänenlaadusta, tämä koskee näitä kaikkia julkaisuja. Mä en nähnyt mitään eroa, että joku on selvästi parempi kuin toista. Ei vaan mitään. Nämä on kaikki on varmaan saman porukan restauroimia, joten kaikki pätee siihen. Ja samat niin kuin alkuperäiset filmielementit nämä on, joten niin kuin ne on aika lailla se. Joskin tietysti hyvät pahat rumat, tämä restauraatio on ollut hieman vaikeampi, sit, kun se on niin sekava se sen versiohistoria, mutta kyllä. Niin, siis sitä puhui, että Kino Lorberin versiossa, niin ei siinä kuule, niin ei se sinänsä vikaa ole. Ja kyllä mä muistan silloin, kun mä hommasin noin Kino Lorberit, että no okei, hei, kyllä on siistiä, että nämä Sergio Leonet on nyt tällainen niin kuin Kino Lorberin 4K:na tällä. Mutta nyt kun mä näen nämä uuden restauroinnin, siis uudelta saakelin niin kuin alkuperäiseltä, 2 perf tekniskope restauraation siitä, niin kyllä siis ihan selvästi nämä on kuin yö ja päivä. Ja se, että siinä on HDR ja Dolby Vision tää niin kuin grading, color grading, se tuo niin paljon siihen. Näissä on uusi värimäärittely ja nyt sitten joku varmaan saattaa miettiä, että ei vitsi, ne on mennyt niin kuin sotkeen ne värit siinä, niin mä voin sen vakuuttaa. Tässä ei todellakaan ole kyse siitä, vaan nämä on tosi hyvällä mä olla uudelleen niin kuin, tiedätkö, nämä värimäärittelyt tehdyt. Hyvä esimerkki, esimerkiksi niin kuin tuossa Fistful of Dollarsissa on niitä pimeässä tapahtuvia kohtauksia, niin siitä ihan oikeasti katoin, vertasin, niin se värimäärittely, se valon tasapaino on erilainen. Tässä uudessa Arrow-video se on paljon enemmän filmimäisempi ja paljon niin kuin hienompi. Siitä saa paljon paremmin niin kuin selvää, mitä siinä tapahtuu. Ja mä uskoisin näin, että se kunnioittaa paremmin sitä alkuperäistä niin kuin visioa, mitä siinä on haettu kyllä. Näin. Että niin kuin mä ymmärrän, että Kino Lorberin äijät ei halunnut kauheasti koskea tähän, koska ne sai edellisestä Blu-ray-julkaisusta kauheasti paskaa, kun niillä oli aika lailla uusi color timingi siinä, mikä oli tosi niin kuin ilmeisesti seepian värinen sitten. Että nyt ne halus vaan pitää se, että pidetään se semmosena, mikä me saadaan, että niinku ei saada ihan sikana paskaa, koska niinku, totta kai että nämä on isoja julkaisuja, tiedätkö, eikä Kino Lorberikään varmaan mikään maailman isoin firma, että niinku, jos tulee paskaa negatiivista kommenttia, niin se on, aina näkyy heti sitten siinä, kuinka se myy sitten, mutta ei mitään huolta mun mielestä näissä ole kyllä siitä, että siis niinku näin kliseisesti sanottuna, niin siis ihan absoluuttisesti
näyttää, mistä mä oon ikinä nähnyt. Ja hei, mä oon nähnyt Hyvät, pahat ja rummat myös niin kuin Suomessa, kun tuli uudelleen ensi illassa, siis niin ihan elokuvateatteri Kankaalta, ja se oli aikaa ennen kuin vielä oli digitaalista projektioita. Ihan filmiltä oon nähnyt kyllä Hyvät, pahat ja rummat, niin en mä mitenkään voi muistaa, että miltä se näytti silloin, mutta niin kuin, absoluuttisesti mä oon sitä mieltä, että näissä ei todellakaan niin kuin, ole mitään virhettä. Nämä näyttää tosi hyvältä. Näyttää niin kuin siltä varmaan, mitä se on elokuvateatterissa nähty. Ja tossahan oli just, että se, mitä ne selitti tuossa vihossa sitten, että se on niin kuin, otettu niin kuin vanhoja teatteriprinttejä. Niin kuin se on se niin kuin vertaus. Answer print, eli se niinku kun ne on uudelleen määritellyt sitä negatiivista, eli kun määritellään negatiivista tätä väriä, niin siinähän ei ole väriä ollenkaan, ne niinku määrittelee sen alusta uudestaan, niin ne on käyttänyt sitä, niinku, joskin varmaan kulunutta teatteriprintteä, niinku, mutta siis paras mahdollinen vertaus siihen, että niinku, miltä se näyttää. Joten näin yksinkertaisesti sanottuna, nämä näyttää tosi hyvältä, teräviltä. Ja niin kuin sanottu, ihan niin kuin siis uudelleen näkisi nämä, kyllä. Mä en vittu kuseta. Niin kun, nämä kannattaa hommata, mä pistän linkkejä tonne, niin kannattaa kyllä kaikki hommata, vaikka ei edes saisi tätä limited editionia. Niin tästä tuli mieleen, vittu, mä vitutti kun mä viilsin tätä paketin auki rehvakkaasti tuossa Videotalk-videossa, niin vahingossa viilsin saakeli tätä slippiä niin tolla paperin leikkurilla. Vittu, satana, kun vitutti se. Että niin kun, vittu. Eipä siitä sen enempää kyllä. Ja hei, äänenlaatu. Kaikissa näistä on englanninkielinen alkuperäinen mono. Tää on mun mielestä niin kun ehdottoman tärkeää. Jos on niin perfektionisti, ettei siedä mitään muunneltua monikanava ääntä, koska eihän se nyt tavallaan kuulu tämän ajan elokuviin. Tai ei kuulukaan. Mutta tavallaan jos näin ajattelee, niin samalla lailla voisi ajatella, että okei, mä en halua mitään Dolby Visionia, koska ei sen ajan elokuvissa ollut Dolby Visionia eikä HDR. Mutta toisaalta sä saat sen soittimesta pois päältä, mutta se on vähän vaikeaa, jos sun ääni, raita on levennetty sillä, se ei kuulosta samalta, mutta sitä varten näissä on alkuperäinen ääniraita. Se mikä Crazy Cinematic Crusader YouTube-kanava, mitä mä aina silloin tällöin katselen, niin sehän sanotaan, että näissä on siltikin vielä jotain, on kummallisista lähteistä otettu näitä äänipätkiä tällainen, koska ei ole semmoista, varsinkin englanninkielisessä soundtrackissa, ei ole semmoista hyvää yhtenäistä definitiivistä lähdettä ole käytettävissä, mutta se jopa Cinematic Crusaderikin oli jo valmis myöntämään, että kyllä tämä on niin hyvin tehty kuin vaan voi tehdä. Eli alkuperäistä mono, sitten on se 5.1 remiksaus ja hei, paljastan nyt teille, että aina kun on mun mielestä monikanava, kyllä mä aina katson monikanavana nämä äänet, että mä en ole semmoinen perfektionisti, joka haluaa, että tämän pitää kuulostaa monoääneltä, ei. Mun mielestä siis jos ne hyvin tehdään, tämmönen 5.1 kanava muokkailu, niin silloin se on asiallisesti sillain se, että silloin tila-ääntä on sillain silloin tällä. Hyvä äänisuunnittelu, kuten hyvä leikkaus leffassa, niin se on semmoista, mitä sä et huomaa. Se vaan lisää sun immersioon siihen. Ja en mä ainakaan yhtäkkiä keksi, että näissä olisi mitään vikaa ollut. Kaikki tosiaan kuuntelin sillä monikanava äänellä. Eikä se ollut muuten Dolby Atmos ääni. Nyt täytyy vähän katsoa tosta. Ei ollut Dolby Atmosta, tässä oli Dolby True HD oli sitten. Ensimmäisessä elokuvassa on italiaksi ja englanniksi ääniradat. Sen takia oletin, että näissä muissakin on, mutta niin kuin sanottu, mä en kiinnittänyt niin paljon huomioon siihen, koska mä en todellakaan olisi muutenkaan kattonut italian kielellä näitä niin en siihen kiinnittänyt huomioon, mutta sen nyt korjattakoon tässä sitten. Joo. Huijaa. Melkoinen videomammutti tässä tuli, mutta jos et nyt vielä ymmärtänyt, niin näin lyhennettynä, niin hei, nämä on ehdottomasti ehdottoman suositeltuja uusia julkaisuja. Vaikka et saisi limited editionia, niin kannattaa silti hommata. Jos oot Spaghetti Westernin ystävä, Clint Eastwood elokuvien ystävä, Sergio Leonen elokuvan ystävä, ylipäänsä elokuvan ystävä, nimittäin varsinkin Hyvät, pahat ja rummat, niin se on kyllä semmoinen leffa, mikä vaikka ei yhtään lännen elokuva kiinnostaisi, niin se kyllä silti kannattaa katsella. Se on iso, se on spektaakkeli, se on mammuttimainen, operettimainen elokuva kyllä ja pelkästään musiikki.
näissä kaikissa on pelkästään katsomisen arvosta kyllä. Ja jos tosiaan spakuwesterni kiinnostaa, niin kyllähän mä sitten voin loppuun suositella vähän bonukseksi sitten muitakin, eli vaikkapa toisen Sergio Corbuccin leffa Il Grande Silenzio. Vähän ehkä pessimistinen, eikä läheskään niin viihdyttävä tai humoristinen, mutta oikein palkitseva ja kyyninen lumiwesterni. Ja tässäkin on muuten Klaus Kinski sitten oikein kunnon persereikänä. Ja tässä on muuten hieno slippijulkaisu. Tää on ihan sikahyvä täällä julistetta ja kaikkea. Siis ihan niin kuin, mä sanon sitä heti Leonen elokuvien jälkeen, niin tää on kyllä ihan siellä ykköskastissa. Lisäksi sitten Big Gun Down kannattaa katsella. Oliko tää Sergio Corbuccin elokuva tää? Eikö Sergio Sollima elokuva? Sanoinko Sergio Corbucci oli tän ohjannut, mutta sanoinko mä äsken Corbucci? No anyway, tää on Sergio Solliman, toi oli Corbuccin. 3 Sergio on tehnyt parhaat westernit. Lee Van Cleef näyttelee tässä Big Gun Downissa. Tässä oli kans ihan sikahyvä tunnusmusiikki, mitä muun muassa Quentin Tarantino on käyttänyt tuossa Kill Billissä sitten. Tää on ehdottomasti tutustumisen arvoinen, brutaali tämmönen kostowesterni. Ja eikös tässä muuten Gian Maria Volonte ollutkaan sitten? Se oli se, eikö Thomas Milian oli se inkkari, joka pakenee sitten näitä palkkiometsästäjiä. Siellä on armoton ajojahti käynnissä ja lopulta se huipentuu sitten huikeaan tulitaisteluun sitten, kuten arvata voisi saattaa. Joo. Juu, semmosia ja sitten tietysti niin, ei pidä tietenkään unohtaa kaikkien aikojen ehkä suurinta westerniä, Sergio Leonen Once Upon Time in the Westia, eli Huuliharppukosta ja Charles Bronson, jolle muuten tarjottiin sitten ihan kourallinen dollaria roolia. Ja Bronson sanoi, että ei vitsi, kun on ihan paskaa. Mä en ole ikinä näin paskaa kästäriä lukenut. Varmaankin johtuen siitä, että ne oli huonosti käännetty englanniksi noi italiankieliset kästärit. Mutta nyt sitten vuosi taisi olla 68, kun tämä tehtiin sitten tämä elokuva, ja siinä vaiheessa Sergio Leone oli vähän isompi tekijä kuin tässä vaiheessa, niin sitten Bronsonikin heltyi sitten, ja yhdessä sitten Henry Fondan ja sitten ton Jason Robartsin kanssa matkasivat, ja Claudia Cardinale tietysti kainalossa, matkasivat sitten Roomaan ja Espanjaan kuvaamaan sitten upean, fantastisen, operettimaisen, ehkä mun mielestä jopa vielä paremman elokuvan kuin Hyvät, pahat ja rumat. Tää on debatable, kaikilla on omat suosikkinsa. Mutta westerneistä niin kun, kiistatta varmaan kukaan ei ole eri mieltä, etteikö tämä olisi niin kun suurimpia, ainakin italialaisia westernejä koskaan tehty. Ja tässähän mulla on tää vähän ehkä toivomisen varaa jättänyt Paramountin 4K. Kumpa ne antaisi lisenssin niin jollekin tämmöisen Arrowin kaltaisen niin kunnon kunnon labelille, joka osaa hoitaa nämä hommat, eikä niin pistäisi mitään liian pieniä niin 50 gigatavun levyjä ja tämmöisiä ja niin nipistää joka puolelta ja tällainen. Se on nyt mitä se on. Ei tää nyt huono julkaisu ollenkaan ole kyllä, ja tässä oli kyllä kaikki noin Dolby Visionit ja kaikki herkut tällainen. Mutta niin kuin ehdottomasti nämä kannattaa katsella, jos vähänkään kiinnostaa niin kuin westerniä ja näin. Kiitos siitä, että katselit tämän kyseisen videon. Tää oli pitkä video, vähän ehkä pidempi mitä mä oletin. Ja nyt mä haluaisin kuulla sinun mielipiteesi Dollaritrilogiasta ja parhaasta spagettiwesternistäsi. Yleensä ei mitään. Mä lähden tästä eteenpäin ratsastelemaan kohti auringonlaskua ja nyt sitten katsotaan seuraavassa videossa uusia seikkailuja sitten. Se on moro!